No niin, elikäs moro. Ja tervetuloa nytten siis uuden videon pariin. Ja nytten on sunnuntain video. Ja tuolla pihalla on todella kuumemman juuri markkinoilla. Se on siellä erilaisia juttuja. Ja jos te haluatte noiden metrilakujen syventivideon, koska nyt on erilaisia siinä edellisessä osassa, oli vaan ne muutama, mitkä on hirveän hyviä. Joten jos te haluatte, nyt on kunnolliset metrilakut, niin voitte sanoa, että jos haluatte. Ja tällä kertaa tässä videossa me siis reagoidaan World Record 89 tappoa in 10 sekuntia on siis tehty custom pelissä Fortnite Fun Wheels and What Moments 469 osa. Tämä on tullut 2 vuotta sitten, eli tässä on OK-klippejä. Tämä on tullut 13.2.2019, eli nämä ei ole niin OK, mutta kyllä taisin siltä season 8:lta pistää isolle näytölle. Ja tykätkää videosta, jos olette ikinä pelanneet Fortnite-peliä. No niin, ja alkaa. Okei, siinä on defaultti. Ampuuko se? Ihan varmaan toi defaultti ampuu se. Lipsahtiks toi defaultti tappo ton se? Jäi 5 HP. Katsotaan suunnilleen. Toi kesti vaan 20 sekkaa. Noniin, täältä ulkomaalaisia. Siinä on joku ihan botti. Sampuu sitä 95. Sitten se ottaa siitä niin. Jää. Defaultti voittaa sen. Hyvän pelaajan. Ei pidä pelletä huonojen pelaajien kanssa. Noniin, toi joku ihan huono. Se toi ei osuttu. Ei tääkään hyvä. Noniin. Osuhan nyt. Come on. No niin, ja tää jää ihan varmaan. Moi. Ottaako? Hei, toi otti pikaksen. Ja pikaks... Toi oli tota aikaa junktion ja pikaksen teki vaan 10 damakea. Pikaksen teki 10 damakea. Se sai kuitenkin tapettua. Pystyi tipottaa jotain season kasvaa. Tai siis on 9. Okei, tää on tehty jostakin. Tuolla on ses. Tää on tehty pisin playgroundis, joo. 89. Ihan ok, mutta playgroundis tehty joo. Kyllä mä osuun tätä. Tai kyllä mä uskon. No niin, hienoja. No niin, ottaako? Nyt joku hieno tappa. Mönkkärit, riiteir, rovi. Ilmapallot. Mulla on tommonen Fortnite-mappi julistettu. 2 Fortnite-julistettu. Ja väritetty Pikachu. Ja siitä niin. Rocket Ride. Miksi nykyään tehdä Rocket Ridea? Lentokoneet, tiltti. Tilted Towers on tossa vielä. Nyt joku hieno tappo. Siellä on trappi. Ja totta on siis as. Noni. Nyt tulee sellaista hieno. Okei. Lipsahtaako? Lipsahtaako? Joo, toi. Toi lipsahti tonne noin. Trappi siellä. Trappit, niitä ei pidä tuoda takaisin. Ne ei ole hyviä. Noin pieni alue ja 70 kustomissa tehty. Kustomissa. Siis on 7 aikaa. Joo joo. Noni. Voikohan näistä voittaa. Kai sekin on joskus selviää. Noni, seuraava klippi. Vähän huonosti kuvattu. Täytyy ottaa selvämmin pieni ruutu. Ja siitä niin lentokone tappo teiktejällä ja... Lipsahtiks toi? Ottiks toi just tällä? Otti. Noni. Vedä, vedä. Sen toi ostuu. 60. Lipsahtaako? Ei, oli hieno. Hieno rocket ride. Roketti tappo. Okei, joku kuppi, joku turnaus. Ottaako yhtään tappoa? 39. Vai lipsahtaako?
Satane nokka. Heribo jää. No toi. Tiedän minkä mä haluaisin. Ja jää. Kupissa. Kamaa. Ja jos haluatte vaikka Rakemon takia tai sitten ihan nykyajan klippejä. Että reagoi lisää, niin tälle videolle saataisko 11 tykkäystä. Noni, 5 HP. Älä sano, että tää voittaa tämä komi Pandora. Voittaako? Ampuu AK:lla, ei osu mihinkään. Kyllä se johonkin osu 5 HP:nen. No no niin, en tokona siitä helppo tappa tolle. Ja tuolla on ainoa tappa! Tää on sitä aika, kun kukaan ei osannut pelata, nyt kaikki on niin hyviä. Tai no, Fortnite-potit ei ole, mutta kuitenkin. No. Niin. Mutta Rocket Raidaksi ton revivis olevan tyypi. Viettäks vaan sen sinne? Joo, jätti. Mikäs Red Bull Amarishin kuin tappoo? Ja siitä niin hieno. Ja hieno, ihan hieno. No niin, siitä. Video kesti 5 minuuttia. Se vaan nyt se. Se vaan nyt se. Trollaks tällä. Mitä toi zombi? Istuu ilmassa. Zombit. Kultainen zombi istuu ilmassa. Mitä? Okei, toi käsillä tossa. Nyt se tippu maahan, okei. Se klitsas. Se klitsasi siihen ilmaan. Noni, nyt joku hieno. Tommonen rokettiitemi oli silloin, että on niinku ambulanssissa rokettei. Tuli. Toi legenda makea kuitenkin. Juu, vähän sen on OP. Ampunut nopee noit. Pikkusen muuten OP. Noni, lähtisikö? Siitä nyt ensimmäinen tappo. Okei, siis on 7 aikaa. Sitten mennään nyt tää video. Niin, ei yhtään asetta. Älä nyt ammu sille sun ässä. Ei saa ampua. Sun oikee. Sillä on Black Shieldi. Harvinen ne hakku. Ei saa ampua. Noniin. Jäiks toi siihen granaattilipstikseen? Trolls. Omaan granaattiin jäi. Okei, hieno snipu sotti. Toinen. Tykätkää videosta, niin teki ammutte näin hyvin snipu sotteja. Jos te tykkäätte tästä videosta, niin mä vannon, että te voitatte teidän jokaisen Fortnite-matsin ja te osutte teidän jokaisen kudin. Mikä te ammutte. Mä voin luvata sen. Jokainen, kuka tästä videosta tykkää, saa niin hyvä Fortnite-tulo. Okei, nyt oli hieno. Semmoinen hyppy ja siitä 200. Okei, jäi. Te tulette osumaan teidän jokaisen kudin 200 päähän. Ja snipusotti ja nosecopein kaikki, jos te tykkäätte tästä videosta. No niin, Dessulla. Osuuko? No niin, siitä hieno voitto Dessulla, pudotus. Sitten Happy Hamletissä. Mutta arkku. Hän rikos sitä, kun tohon aikaan ei vielä saanut, jos rikkoo arkun. Siis se sanoi mitä. Shuksuki, tule takaisin Shuksuki. Se oli joku turnaus juttukin. Hevisnipu. Okei, hevisnipu. Hevisotkani. Toi asia ei ole niin pitkä aika pistoi. Onkin niin pitkä aikaa.
Jäätrappi trollattu. Harmaa pistooli vaan Paradise Palmsissa vetää. Tai sen lähettyvillä oikeastaan. Mikä? Mikä glitsi toi jo? Heitetään koko mapin päästä. Tonne noin. Oni niin. Jo hirveä glitsi. Se mä niinku olisin autossa ja sitten kävi tolleen. Okay. Fortnite piano. Tiu. Kreatiivinen mappi pienolla. Selvä. Okei, nyt on semmonen uusi kreatiivinen mappi. Tämä siitä tehnyt, tämä on ihan hieno näköinen. Tämmönen kauhu. Kauhunaama talojuttu. Mä puskaa siinä kaikkea. Ai että. Tämä video oli nyt tässä. Tällä kanavalla on päälle 10 miljoonaa tilaajaa. Ja joo. Tykätkää jos haluatte lisää näihin Fortnite-klippeihin reagointia ja tykätkää videosta. Se olisi ensi kertaa. Moro. Jakakaa kaverille ja jatkaa kanavaa. Se olisi ensi kertaa. They wanna count the slugs, can't come around here and fuck with us. Rhyming like a motherfucker, suck. Can you picture middle finger out the window getting fucked off?